Morjesta. Ja on tässä taas verkoilla ja tosi hiljaista ollut verkoilla. Pari viikkoa tullut kuin yksi lahana. Nyt on ollut 4 yötä. Flunssa alkaa pikkuhiljaa helpottaa. Pikkusen on vielä ääni kähinä ja köhittää, mutta 4 yötä on ollut nyt tämä verkot täällä kahtomatta. Niin aletaanpa katsoa, löytyisikö sitä kaloja. Ensimmäisenä katsotaan tämä Väinö-verkko, 60 metriä pitkä. 5-5 silmäkoolla ja 0,17 lankavahvuus. Päätynarut ei ollut kyllä yhtä tiukalla, että jos siitä jotain pystyy ennustamaan, niin hirviä pietarisaalista ei ole tulossa. Jospä täällä jotakin olisi. Tai tässä jossakin kohtaa laitamme pyyntiin ne matalemmat verkot tuota pienemmällä silmäkoolla, kunhan tässä kunnolla tervehtyy, niin nyt ei kehtaa lähteä. Ja sen verran joutuu kuitenkin puuhastelemaan. Että hiljasta on. Et onko mulla nämä huonolla paikkaa nämä verkot vai eikö nyt yksinkertaisesti kala liiku vai no mikä tässä mättää. Ensimmäisen verkon päätynaru tuli siinä. Katsotaanpa tuo alainen vielä. Tyhjä se on. Tyhjä se oli. Minäpä nykäsen tuon takaisin pyytämään, niin katsotaan sitten tuo toinen verkko. 3 metriä korkea 50 silmällä oleva Väinö-verkko. Palataan kohta asiaan. Hörppäämme tässä tosiaan teet ja aletaan sitten katsoa tuo 3 metriä. Niin vähän näytti, että tuo päätynaru olisi ollut aika tiukalla, että jospa siellä joku kala olisi. Mutta tätä sai kun tervehtyy, niin minä varmaan siirrän nämä verkot pois. Pysyy vähän mielenkiinto. Nyt alkaa jo tuntua itsestä siltä, että täällä on ihan turha lähteä käymään, kun ei ole oikein kallaa tullut. Niin onpahan mielenkiintoisempi sitten kuitenkin aina lähteä verkolle, jos ne on eri paikassa. Nyt tuntuu jotenkin tylsältä, että aivan sama lähtee kuin vaikka ei kyllä. Totta kai nämä pitää käydä kokemassa, kun nämä pyynnissä on, mutta no niin, teet on juotu. Aletaanpa kahtoa, löytyykö tuota kallaa tuota toisesta verkosta. Ja sitten mennään. Mä tuolla toisessa päässä kävin tuon narulla, että niin tämä tuntui kyllä tiukemmalta tämä tuolla tuo päätynaru, että jospa täällä jotakin olisi. Turistien ääniä kuuluu tuota taustalta, ne varmaan ihmettelee, että mikähän jäähotelli siellä. Ja kyllä ihmettävä homma, että silloin yhdellä kertaa oli haukia, oli 2 vai 3, kun niitä oli 2 mahto olla. Sitten oli siika, lahana. Ja nyt ei sitten ole, eikä silloin ollut verkot ollut kuin 2 vai 3. Niin nyt sitten tuntuu, että aivan sama, vaikka ne olisi täällä kuukauden, niin täällä ei ole mitään. Minä jo säikäin, että tuolla oli kalaa, mutta näin harrahoja. Kaikkia sitä. Ihmismieli tekee temppuja, että mukaan verkossa olisi kala. Hullua. Onhan täällä hauki. No joo. Iltapalaville hauki. No huh. Ees yksi kala. Joo, minäpä tämän tästä selvittelen. Saattaa kyllä kahtuakin, kun minä tämän tästä otan. Noin, tuommoinen vajaakiloinen hauki. Ei oo kovin kaksinen saalis, mutta kyllä tämä minä kuitenkin vileroin ja paistan pannulla. Mä voisin tähän videon loppuun sitten näyttää, että miten se tapahtuu. No,
kuitenkin. On se kyllä jännä. Tavallisesti ei tuommoinen pikkuhauki niin hirviästi mieltä lämmitä. Ja Jaku siellä varmaan nauraa, että mukaan noin onessa yhdestä hauesta. Mutta kyllä se jos pari kolme viikon aikana ei ole ollut yksi kuollut lahana verkossa. Sitten saat yhdenkään haue, että tiedät, että saat illalla paistaa vähän vilettä. Niin kyllä se vähän nostaa mielialaa. No niin, matka jatkuu. Katsotaan, voisiko täällä lisää. No eipä ollut. Katsotaanpa sitten tuo alaviiva vielä. Olisiko siellä? Tällainen oli tyhjä, mutta saaliksi tuli kuitenkin tuommoinen yksi vajaa kiloinen hauki. Nykäisen verkon takaisin pyyntiin ja perkkaan tuon kalan ja minäpä sitten kuvaan pikku klipit tuohon loppuun, että miten me ruukataan kala paistaa. Palataanpa siellä juttuun sitten. Aletaanpa pyyhkiä sen tuo hauki. Hauki sille mallille, että sitä voi alkaa paistelemaan. Ja tyylejä tässäkin on monenmoisia. Noin. Pikkusen nousi. Ei tästä hirmu ruokia tuu, mutta ei tästä pikkukalasta ruukaa tullakaan. Noin. Ekkana tuosta ruopastaan tuo evää pois ja sitten tuosta noin. Jotenkin noin kylkin ruopattaa nämä pitkänä. Tuo ruopa pois tuosta tuonne nahka ja lihan väliin ja no niin, tässä on nyt tavallisia vehnäjauhoja, ei nyt sattunut olemaan, niin nyt on täysyvä vehnäjauhoja. Sitten mä oon ruukattu laittaa pikkusen talakkunaa, hienoa merisuolaa, tuon verran, sitten korppujauhoja. No niin, jauhot on nyt sekoitettu. Sitten otetaan kalapala, kastetaan se täällä kananmunassa, sitten pyöritellään korppujauhoissa. No niin, pannu on kuumana ja silloin voit. Tätä voi sanoa kyllä, että on viimeisen paljon lähiruokkaa. Mulla on verkkomainoinen matkaa 300 metriä ja ei ole hirveän pitkä aika, kun minä tuon hauen kävin avannosta ylös nostamassa, niin se on kohta ruokalaatuisena. Tällähän alkaa näyttää pikkuhiljaa melko hyvää. Kalassa pitää olla rapsakka pinta. Kalassa ja kanassa. No. Joo, alkaisi pikkuhiljaa olemaan valmiit. Ensimmäinen satsi. Ja näin. Alkaisi olemaan valmista. Toinen pannullinen siinä paistuu, mutta kyllä on kuule kulkaas herkullisen näköistä. Ja on hyvä. Joo, tämä video oli tässä. Kiitos, jos jaksot katsoa videon loppuun asti. Tilaa kanavassa, että olet tilannut. Palataan juttuun seuraavassa jaksossa. Morjens!